Ville Pekkola, sytyttääkö Lapua? Ehdottomasti sytyttää, että toistaiseksi ollaan vielä voitotta tämä kausi aloitettu, niin mikä sen parempaa kuin päästä ensimmäinen kotivoitto ja ylipäänsä voitto hakemaan Lapua vastaan. Että ehdottomasti sytyttää. Damon Williams palaa Pyynikille. Millaista on pelata miestä vastaan? Todella mielenkiintoista päästä pelaamaan Damonia vastaan. Että niin monta vuotta ollaan yhdessä pelattu samassa joukkueessa, niin on tosi kiva päästä katsomasta myös toisen joukkueen puolelta, että katsotaan mitä tapahtuu. Löytääköhän vanha herra oikeaan puukoppiin? Uskoisin, että ennen peliä löytää kyllä, mutta uskon, että peli tulee olemaan sellainen pyöritys ja myllytys, että en usko, että pelin jälkeen enää löytää. Kiitos.